All right. Joo, sit lähtee taas meidän OMD2-sekoilut eteenpäin. Äijä tykittelee tykillä. Kivasti toi sun hame kyllä lepattaa. Väännät sun kepillä siihen. Jaiko? Jeepadi. Eli keskeltä päästetään vähän läpi ja sitten ei päästetä ketään. Niin. Ja vähän silleen ammutaan omaa. Vasuris vähän tällaisia juttuja, sun ei kannattaa tarvitse vielä pistää mihinkään. No ei sitten. Kun me varmaan haluta hidastaa niin vielä. Pistä swingereet, saatana. Let's roll. Oho. Siihen vaan. Kaikki kuolla. Joo, me kaikki kuolla. No, mitäs? Joo. Syvä pimeys tulee ja kaikki kuolee. En mä saa varaa naulaa. Mas? Flame on. Siinä joraamaan tossa. Vanaja. Hah? Vanaja? Pommimiehi tuli. Muistatko, missä oli vanaja? Joo, kyllä. Siitä se tuli mieleen. Muistaaks Jonnet? What? Et muistaako Jonnet? Niin, ai saatana! Mitä on? Mä täällä vai mitäs? Jotain sellaista. Mä melkein kuolin. Ei, nyt menee keskelle. Hui. Älä kuole. Oletko lähellä? Tule pommi heitteille. Jätetään. No joo, semmonen räjähtävä maailma. Etkö sä kuollu? En ihan. Barrikadella. Mikä tuo tämmönen valkopukuinen virka? Se on se pommiheittelijä. Jumalauta. Ui, et hila. Ei auta enää. Lataus menossa. Kuoli. No voi mummo. Enpä. Hei, pitää keskeltä päästä. Voi jo eläjän keisari. No joo, tää meni nyt ihan pyllyyn. Saatana, Mark! Hei, yksi vielä kesken. Se nyt saa mennä siitä ihan rauhassa. Tuli tänne. Hyvin tuhos yksi tollanen. Joo. Pikku väli. Sinne kukkuu ensimmäisiin seiniin. Bom bom bom, pommi. Iskaan, minä pökää, iskaan. Ja tiskaan. Joo. Se oli ihan hyvä tommonen runo. Ai se on limaa tää seinä. Älä kysy ees. Joo, terve! Taas menee tuolla taktisesti sinne asti, kun pitikin. Joo. Flame on! Joo. Ihan hyvin ne palaa kyllä se. Kyllä. Siinähän myyt. Kaikki sai myyty. Mä ehtin myydä sitä yhtä. Mikä olis pitänyt? Huito.
piip. Flamei vaan niin hitosti. Tulee muuta vähän kaveri. No vähän tulee, ja mä kattelin kanssa karttaa, että jo vähän hengii pikkasen. Ihan ok paikasta. Tulee muuten iso mörkö. Jäät. Mitä fucki? Hirveä killstreakki. Sivustasta kai. Joo, niin mennään. Ihme ääni kuuluu. Mikä? Se on vissi tos charmi. Joo. Hui, täältä tulee iso mörkö. Joo, vähän niitä tulee. Vissi tulee vähän sille enemmän tässä tälleen niinku pikkasen. Keskeltä tulee. Joo. Sivustaan tulee. Jep. Kyllä ottaa vähän väliin naamaa sen. Mutta jos silleen molemmin puolin vielä. Se on niinku kärittäin hommi. Flame on!
Mun pitää ihan törkisti passi. Yes. Yksi jäi. Perse. Joo, moro. Gnolle. Joo. Vasemmat. Jep. Oikeatkin tuolla. Joo, tää tulla keskellä vaan. Maat käyttää. Flame on! Mitä just sanoit? Guardian tai siis. Pomme. Pomme lenteli tuota. Joo. Sä pitää vähän rahaa keskellä. Niin on. Some of the final wave. So. Oikeat tulee memme. Joo, no, ne hävisi sinne. Se on käyttänyt noita räjähtäviä apuna tossa. Joo, no, tää tulee tommonen ogre. Jumakautta, kun tulee oikeesti. Nice. Okay. Ui vitsi. Flamey. Tulee pommeekin vähän liikaa. Joo, mitä tää tapahtuu? En mä näe. Jep. Toinen. Flamey. What? Se yks mun kuolema varmaan ja sit se... Josko aika? Aika joo. Minuutti 11 sekuntia. No huhu. Hirveä meininki. Joo, se vaatis vähän. Aktiivista tappamista. No kyllä joo. Ja siellä ihan etulinjassa vetää flamea. Joo, siihen spawni eteen heti. Joo, ja siellä pitäisi olla ne ensimmäiset hidastukset, pysäytykset. Jep. Mutta ei kai siinä ihmeempiä. Jatketaan me taas ensi kerralla ja katsotaan mitä sen aikaa sieltä. Siis tekemme tiedä, mutta siis mennään tänään edes. Katsotaan mitä tapahtuu siellä, mennään tänään. Moro.